aloille opiskelijoille osuuskuntatoimintaan. Mitä ollaan aloittelemassa ihan uutena juttuna tänä syksynä ja mahdollisimman tietysti pian. Osa porukasta varmaan kuulutkin jo jotain juttuja ja tutuja, mutta tarkoitus olisi niin, että saadaan niin kosmetologipuolelle, mutta myös parturihampaiden puolelle se osuuskuntatoiminta liikenteeseen. Ja nyt sitten työryhmää, mitä nyt meitä on tässä nyt ollut näin aktiivisesti mukana, niin on minä, Kallioinen Niina, Pakahius, puolen opettaja, sitten on Pattari Marika, kosmetologipuolen opettaja, Viia Koremainen, kosmetologipuolen opettaja, Anne Kokkonen sekä että opettaja ja sitten vielä Leena Karmaa, mikä on sitten parturipuolella. Eli näiltä ihmisiltä nyt sitten, jos tulee niitä kinkkisiä juttuja ja kysymyksiä, niin voi repiä hiasta. Kaikkea mekään ei tiedetä tietenkään, tämä on uusi juttu, mutta aina otetaan se. Ja nyt sitten tämän päivän oikeastaan se kulku on niin, että me herrutellaan ja herätellään sitä innostusta nyt lähtee mukaan niillä, joilla kyvyt riittää ja oikeasti se into ja motivaatio. Ja sitten esitellään muutamalla sanalla se taidottaja ja on muutama jäsenhakemuskin jo printattu, jos joku jo saman tien tulee, että näin minä haluaisin liittyä, niin tervetuloa. Ja sitten muuten tässä semmoinen esitellään tätä juttua. Koitetaan saada semmoinen hyvä ja mukava fiilis tässä vaiheessa tähän. Ja aina jos tulee jotain kysyttävää, niin ei muuta kuin räpylä ulos, ylös, ei ulos, vaan niin kysytte ja rohkeasti. Koska on aina tietysti semmoisia juttuja, että ehkä ei mennyt sinne ymmärrykseen, niin saataisiin mahdollisimman semmoiseksi selkeäksi tämä lukio. Mutta mä annan puheenvuoron meille Marikalle, koska Marika nyt aloittaa tämän. Kiitos Tiina. Tämä on tärkeää, että lähdetään siitä, että mitä me ollaan tekemässä. Eli Team Helmet on se työnimi, millä on lähdetty perustamaan sitä osuuskuntaa. Ja osuuskuntahan siellä takana on se taidottaja. Ja siihen sitten liitytään. Ja tämä pedagoginen osuuskunta tarkoittaa sitä, että pedagogisen on aina oppimiseen liittyvä. Eli tämä nimenomaan kartoittaa sitä työtaitoa, mitä sitten voidaan Kauneuskalossa tehdä. Ja mitä se sitten tarkoittaa, niin se on todellakin uusi oppimisympäristö Kauneuskalossa. Yrittämisen mahdollisuus. Se tarkoittaa sitä, että lähdetään sillä innokkuudella tekemään asioita, että voidaan yrittää ja miettiä, että mikä mun tulevaisuus siellä kaukana sitten häämöttääkään. Se kerää tietoa, taitoa ja oppimista käytännön työn kautta. Te kaikki teette jo käytännön töitä. Ja se käytännön työ yhdistäminen on tätä päivää, että mietitään, että miten sitä teoriatietoa saada sinne käytäntöön ja mitä kautta sit voisi sitä osaamista kartuttaa. Kaikella pitää olla tavoitteet. Tavoitteet oppia asioita, niin ne koostuu sellaisista palapeleistä, jotka lähtee niin rakennustyökaluina eteenpäin. Ja tässä meillä on ennen kaikkea se ammatillinen kasvu. Eli mitä enemmän me sitä asiaa harjoitellaan, sitä paremmin me se osataan. Mutta myöskin sellainen yhteinen oppiminen. Te pääsette aika itsenäisesti osuuskunnassa toimimaan. Ja me ollaan siellä opettajina ja valmentajina sitten taustatukena, niin teidän pitää myöskin miettiä sitä, miten te yhteisesti opitte asioita. Ja ennen kaikkea se, että siihen sisältyy sitä oppimisen ilo. Eli nyt jo Niina tuossa alusti, että on tärkeää tulla sieltä ilolla mukaan ja miettiä sitä, että miten pidän tästä työstä. Että sitähän varten te olette oppimassa, että te pääsisitte sitä joskus sitten tekemään. Sitten asiakaspalvelun mahdollisuus. Eli asiakkaathan on ne tärkeimmät, mitkä sitten tulevaisuudessa maksaa teille palkan. Niin me tarjotaan se mahdollisuus nyt sitten siinä, että sitä asiakaspalvelua lisätään. Mutta myös turvallisuus, koska turvallisuushan on se, että jos me ajatellaan yritystoimintaa sinänsä, niin yrittäminen vaatii kovia hermoja, mutta myös aika paljon rahaa. Kun lähdetään suunnittelemaan asioita, kaikki mitataan lähes rahassa, niin tämä on nyt turvallinen tapa aloittaa se yrittäminen, koska silloin ei sitä omaa pääomaa alussa ainakaan tarvita. Tämä tekemisen ilo
niin mitä enemmän teet, sitä enemmän opit. Perustuu aika pitkälle siihen, että siitä se tulee, sitä jokaisesta hetkestä kun tekee niitä töitä siellä osuuskunnassa tai kauneustalossa tai asiakaspalvelussa. Ja muistakaa tämä tiimityön mahdollisuus, eli nyt kun liitytte osuuskuntaan, kun liitytte, ei ole se, on tärkeää miettiä sitä, että siellä on mahdollisuus oppia. Ja miten te annatte itselleen mahdollisuuden, niin teidän pitää antaa myös mahdollisuus erehtyä näissä asioissa. Eli sieltä erehdyksen kautta voi oppia paljon asioita. Joskus aina ei mene kaikki niin kuin on suunnitellut ja siitä oppii sitten aina jotain. Eli Team Helmet on työnimi, joka aloittaa toiminnan 1.11.2015. Tämä on päätetty ja tällä lähdetään toimimaan. Täällä on myöskin sitten mietitty sellaista asiaa, että se on eettistä liiketoimintaa, mahdollisuus tutussa oppimismiljöissä. Eli tämä nimenomaan antaa sen mahdollisuuden teille tehdä sitä työtä turvallisesti siellä kauneustalossa. Oppimismiljö ei tarkoita sitä, että teistä tulee miljonäärejä, ei niin nopeasti raha kerry, sitä pitää hankkia, mutta tärkeintä on kuitenkin, että te tiedätte, että se on kauneustalo, mistä te voitte aloittaa. Tiimityö on sitä, että jokainen yksilö arvostaa itseään, eli tekee yhdessä oman panoksensa sen yhteisen toiminnan eteen. Ja totta kai unelmilla on aika tärkeä tänä päivänä se toteutumismahdollisuus, eli täytyy olla jotain unelmaa. Unelma voi olla se, että hankin tästä nyt itselleni tämmöisen kouluajan kattavan työn, harjoittelen, kerään omaa asiakashankintaa, teen töitä, että on valmis sitten kun lähden sieltä työelämään, niin osaankin jo aika paljon enemmän. Team Helmet. Siellä on myöskin yrittämisen rohkeus. Siihen tarvitaan rohkeutta lähteä uusiin tilanteeseen mukaan. Tämän päivän yrittäjyys on sitä, että halutaan muuttaa asioita, halutaan tehdä asioita, halutaan kokeilla paljon asioita, niin siihen tarvitaan rohkeutta. Ja se on myös halua toteuttaa itseään. Sitten oppimisen vastuu, eli otatte vastuuta omasta oppimisestaan, ei voi ajatella niin, että kun mä vaan oon täällä ja hengaan, niin mä opin sitä asioita. Ei välttämättä niin ole. Eli oppimisen vastuu tarkoittaa monipuolisesti sitä, että lähdetään miettimään oppimista sen niin tiedon rakentamisen työvälineenä. Ja sitten tämä tiimityön mahdollisuus. Toinen osaa toista asiaa paremmin, toinen toista ja yhdistetään ne meidän voimat sitten siellä. Tämä tarjoaa myöskin mahdollisuuden yrittää ja ottaa vastuuta omasta työstä ja yhteistyöstä muiden kanssa. Ja tätä miettikää, koska tämä on aika tärkeää, että kun teille annetaan mahdollisuus, niin mikä on se teidän oma panos, että miten te saatte sen yhteistyön ja sitten sen oman työn toimimaan siellä käytännössä. Mutta ennen kaikkea tässä on tuossa tämän tahon 3A-luokanvalvoja ja heidän kanssaan jo tehnyt alustavia suunnitelmia, niin on korostanut sitä, että tässä tehdään työtä itselle. Eli te teette omaa työtä, joka sitten tulee näkymään teidän palkkapussissa. Eli te saatte siitä rahaa ja se on se ehkä se kaikkein tärkein motivaattori siellä taustalla, että lähdetään kokeilemaan. Meillä on ensimmäinen tiimikokous tuolla Helmessä, joka sitten kokoontuu siellä 26.10. kello 16 siellä tyyliluokassa. Ja siellä ensimmäinen tiimi päättää, ne jotka tänään tai tässä tämän viikon aikana liittyy siihen, niin ehtii mukaan siihen jo. Ja siellä tehdään se yrityshallitus, eli ne, mitkä sitten kauneustaloa koskee, ne asiat, käytännön asioita, lähinnä toimintataloja, pelisääntöjä, niin muodostaa sieltä. Ja hallitushan on aina sellainen, mihin voi jokainen osallistua. Eli on tärkeää, että kaikki on aktiivisena osana sitä omaa osuuskuntaa. Sitten kauneustalossa kaikki on mahdollista oppia ja rakentaa oma tulevaisuus, yrittäjyyttä edistää. Niin tämä tarkoittaa sitä, että nyt teille annetaan jo mahdollisuus kartuttaa sitä omaa
asiakaspiiriä. Te olette varmaan kauneusalalla, hiusalalla varmaan myöskin, niin no ehkä kauneusalalla enemmän on yrittäjävoittoista tämä meidän työ. Niin se ei välttämättä ole niin selvää, että kaikille löytyy se työpaikka koulutuksen jälkeen, niin sen takia se yrittäminen on hyvä kokeilla, että olisiko minusta yrittäjäksi esimerkiksi tämmöisen osuuskuntatoiminnan avulla. Sitten on paljon tarjolla myöskin ulkopuolisia keikkoja, ja sehän tarjoaa tietysti valmiit asiakkaat ja aika helpon aloituksen. Eli ei tarvi ihan heti, toki mä oon luuja, että tulee paljon mainontaa ja flyereiden jakelua ja semmoisia, se on ihan hyvä asia, koska pitää tehdä töitä myös, että saa itse niitä asiakkaita. Mutta tässä meillä on kuitenkin mahdollisuus hyödyntää sitä, mitä koulu jo tarjoaa meille. Siellä kun on se tiimikokous, niin me tehdään myöskin oppimissopimus. Ja siitä kerrotaan sitten tarkemmin, mitä se tarkoittaa. Jokainen tekee itselleen oppimissopimuksen, että tietää ne omat tavoitteensa ja sen päämäärän, mihin aikoo tällä sitten tehdä itselleen. Taidottajat on se kohde, mihin me liitytään sitten, ja siitä tarkemmin Niina kertoo sitten seuraavassa osiossa, mutta siinä on tärkeää, että siellä liittyy siihen ja maksut, mitkä sitä kautta menee. Ja meidän ollaan päätetty sillä tavalla, että Team Helmet, niin se vuokra on 15% sisältäen käyttöainekulut, ja käyttökatelaskelman mukaisesti teille jäisi joka työstä vähintään se 60%, eli aika paljon kuitenkin sitten jokaisesta työstä. Kun asiakaspalvelun aikana kuitenkin saa hyödyntää sitä oppimisaikaa. Team Helmet haluaa, että on uskallusta mukana, kyky muuttua ja kehittää osaamistaan. Eli me odotetaan sitä, että osuuskuntaan lähdetään mukaan, niin on jo valmis halu toteuttaa itseään. Työskennellään asiakaspalvelussa ja huomioidaan koko ajan ne ulkopuolisen työn mahdollisuudet. Eli ne keikat, mitä tuolla sitten meille kentällä tarjotaan. Ja aika paljon niitä tulee, että nyt sitten teidän pientiimien valmiudet lähtee toteuttaa niitä ja tekemään niistä itselleen sitten, niin se mitataan siellä sitten, kuinka paljon kukakin haluaa tehdä. Ja käytetään tällä hetkellä tiedon mukaan asiakaspalveluhinnastoa, ja totta kai toteutetaan sitä myöskin siellä teidän näissä tiimikokouksissa. Eli pääsette aika paljon päättämään myöskin asioita. Tämänhetkinen palkkaprovisio on vähintään se 60%, ja siitä lähdetään liikkeeseen. Toki nämä tarkentuu nämä tämmöiset käytännön asiat siellä matkan varrella, kun päästään aloittelemaan. Ja tavoitteena on, että osuuskunnan jäsen sopii itse oman työaikansa, eli tulee sellainen varauskirja, mihin te menette ja merkkaatte, milloin te voitte jäädä esimerkiksi koulun jälkeen tai milloin te teette niitä asiakaspalvelutöitä siellä sitten ja teette sitä osuuskuntatyötä. Eli semmoinen omatoimisuus on aika lähtökohta siellä. Mitäs on luova ajattelu? Kerro vähän. Tässä on hyvä vaan kanssa muistaa sit myös se, että täytyy totta kai sopia aina myös sitten sen hetkisen opettajan kanssa, että on mahdollista mennä sinne, ettei periaatteessa omin päin ryhdisi sitten. Joo, lähinnä se on just sitä. Ohjaava opettaja, joka on esimerkiksi, jonka tunnilla haluaisi jotain osuuskuntatoimintaa tehdä, niin se on ihan se pitää sopia ohjaavan opettajan kanssa. Varsinkin just koulun aikana. Että sitten tietysti jos teette keikkaa tuolla itsenäisesti esimerkiksi lauantai tai sunnuntaisen asiakkaan luona tai näin, niin sittenhän niissä on ihan eri juttu. Mutta että muistakaa nyt tämän koulun aikana, kun on niin totta kai se aineistyö ja sopiminen on tärkeää. Ihan halusin, ettei vaan. Hyvä. Ettei tule väärinkäsitystä. Luova ajattelu. Niin, opetushallitus jo meitä kehottaa opettajina ja myöskin sitten miettimään sitä, että miten me päästään eteenpäin, miten me huomioidaan opiskelijoiden tämänhetkinen osaaminen, mikä on jo tietysti laajentuneen internetin käytön myötä tullut laajemmaksi, niin siellä on myöskin sitten tämmöinen sitaatti, eli saattaa merkitä vain sen tajuamista, ettei ole ansiokasta tehdä asioita niin kuin ne on aina tehty, vaan pitää lähteä